Mitä Abrahamin siunaus tarkoittaa? Raamatun alku, ensimmäisen Mooseksen kirjan luvut 1-12, luovat perustan koko Raamatulle. Kaikki tärkeimmät opetukset löytyvät tiiviissä alkumuodossaan jo siellä. Ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 12 Jumala puhui miehelle nimeltä Abram, joka sai myöhemmin Jumalalta nimen Abraham. Käytän hänestä jatkossa koko ajan nimeä Abraham. Herra kutsui häntä lähtemään omasta synnyinmaastaan, nykyisen Irakin alueelta, maahan, jonka Herra hänelle osoittaisi. Sen maan Jumala lupasi antaa Abrahamin jälkeläisille. Herra lupasi tehdä hänestä suuren kansan, siunata häntä ja tehdä hänen nimensä suureksi. Herra lupasi, että Abraham tulee olemaan siunauksena. Jumala kertoi siunaavansa ne, jotka siunaavat Abrahamia, ja kiroavansa sen, joka kiroaa Abrahamia. Herra Jumala lupasi, että Abrahamissa tulevat siunatuiksi kaikki maailman sukukunnat. Abraham muutti asumaan nykyisen Israelin alueille, mukaan lukien niin sanottu länsiranta eli Juudea ja Samaria. Abrahamin poika oli Iisak ja Iisakin poika oli Jaakob. Jaakob sai myöhemmin Jumalalta nimen Israel. Israelin eli Jaakobin pojista polveutui Israelin kansa 12 heimoineen. Israelin kansa oli yli 400 vuotta orjina Egyptissä, kunnes he lähtivät sieltä suurten ihmeiden saattelemana. Israelin kansa siirtyi erämaavaelluksen kautta asumaan luvattuun maahan nykyisen Israelin alueelle, mukaan lukien niin sanottu länsiranta eli Juudea ja Samaria sekä osia nykyisestä Jordaniasta. Israelin kansa asui omassa maassaan noin 800 vuotta, kunnes loputkin kansasta vietiin pakkosiirtolaisuuteen Babyloniaan nykyisen Irakin alueelle. Siellä he olivat noin 70 vuotta, kunnes alkoi paluumuutto Israelin maahan. Israelin kansasta lähinnä Juudan, Benjaminin ja Leevin heimo palasivat Israelin maahan rakentamaan maataan uudelleen. Tätä osaa Israelin kansasta alettiin kutsua juutalaisiksi. He elivät noin 400 vuotta Israelin maassa, kunnes Jeesus Nasaretilainen syntyi siellä ja toteutti Abrahamille ja alun perin jo ensimmäisille ihmisille Eevalle ja Aadamille Jumalan antaman lupauksen Jumalan lähettämästä pelastajasta. Noin 75 vuotta myöhemmin roomalaiset tuhosivat Jerusalemista juutalaisten temppelin. Siitä alle 100 vuoden kuluessa juutalaiset oli karkoitettu diasporaan eli hajaannukseen ympäri maailman. Juutalaisilla oli kuitenkin aina sydämessä kaipuu ja toivo päästä jälleen asumaan Israelin maahan ja Jerusalemiin Jumalan lupauksen mukaan. 1800-luvulta alkaen juutalaisten paluumuutto muinaiseen kotimaahansa Israeliin, jota kutsuttiin yhden juutalaisia vihanneen Rooman keisarin käskystä Palestiinaksi, israelilaisten vihollisten filistealaisten mukaan. Niin tuo juutalaisten paluumuutto alkoi kiihtyä Israelin alueelle 1800-luvulla. 1900-luvulla juutalaisten paluumuutto eli alija tai eksodus voimistui entisestään. Israelin valtio perustettiin uudelleen vuonna 1948 entisille sijoilleen, jossa israelilaiset juutalaiset olivat asuneet jo noin 3200 vuotta aiemmin ja Abraham jo noin 4000 vuotta aiemmin. Juutalaisten paluumuutto Israeliin jatkuu yhä voimakkaana. Israel on nykyään pieni, mutta voimakas ja vaikutusvaltainen länsimainen demokratia Lähi-idän arabivaltioiden keskellä. Israel on tekniikan, innovaatioiden, startup-yritysten, sijoitusten, lääketieteen ja puolustuksen kärkimaita maailmassa. Abrahamin siunauksessa sanottiin, että hän tulee olemaan siunauksena ja että hänessä kaikki kansat tulevat siunatuiksi. Siunaus tähtäsi Jeesukseen, joka oli Abrahamin jälkeläinen noin 1700-2000 vuotta Abrahamin elämän jälkeen. Uusi testamentti puhuu Abrahamista uskon isänä. Hän kuuli Jumalan äänen ja totteli sitä. Hän luotti Jumalan lupauksiin ja joutui odottamaan vuosikymmeniä, eikä edes saanut oman elämänsä aikana nähdä kaikkien lupauksien toteutumista. Ainoastaan osan niistä. Abrahamin jälkeläisessä Jeesuksessa mekin tulemme siunatuiksi edelleen.
kun uskomme Jeesukseen, koko Jumalan täyteys voi tulla osaksemme Jeesuksessa Kristuksessa. Abraham oli uskonsa ja luottamuksensa kautta esikuva meille kaikille. Luotetaan mekin Jumalaan niin kuin Abraham. Kaikki kansat mainittiin Abrahamin siunauksessa ja kutsussa. Jumala rakastaa jokaista luomaansa ihmistä kansallisuudesta, ihonväristä, koosta tai kielestä riippumatta. Jumala valitsi Abrahamin tehdäkseen hänen kanssaan liiton, josta syntyisi Israelin kansa, Jumalan oma valittu esikoiskansa. Israelin kansan keskeltä, juutalaisista, nousisi koko maailman pelastaja, Jeesus. Lisäksi Jumalan sana, Raamattu, tulisi juutalaisen kansan kautta lahjaksi koko maailmalle. Kaikki tämä on nyt jo toteutunut. Jumala on pitänyt liittonsa ja lupauksensa Abrahamille. Jumala on ollut uskollinen, sanojensa mittainen. Jumala on ollut luotettava. Abrahamin siunaus sisälsi sen, että häntä siunaavat tulevat itsekin siunatuiksi ja häntä kiroavat tulevat itsekin kirotuiksi. Israelin siunaamisen ja sen puolesta rukoilemisen on Jumala itse säätänyt. Se on Jumalan tahto. Raamattu kehottaa meitä rukoilemaan rauhaa Jerusalemiin, Israelin ja juutalaisten ikuiseen jakamattomaan pääkaupunkiin. Siunaaminen tarkoittaa hyvän rukoilemista ja toivottamista. Siunaaminen on myös toisten palvelua ja heille omastaan antamista. Alkukirkon aikana kuitenkin kristinuskoon pesiytyi harmillisesti paljon juutalaisvastaisuutta ja vihaa, antisemitismiä. Läpi kirkkohistorian kristityiksi itseään kutsuvat ovat vainonneet juutalaisia, mikä on tosi paha asia. Kristillinen antisemitismi on täysin Raamatun opetuksen vastaista. Meidät on uskovina kristittyinä kutsuttu rakastamaan, palvelemaan ja siunaamaan toisia, varsinkin Israelia ja juutalaisia, Jumalan valittua kansaa. Pyydetään Jumalalta anteeksi sitä, mitä kristityt ovat tehneet juutalaisille. Ollaan rakentamassa siltoja, sovinnon siltoja ja yhteyttä kristittyjen ja juutalaisten välille. Annetaan Jumalan rakkauden vallata sydämemme niin, että vapaasta tahdosta ja iloisin sydämin aina siunaamme ja rakastamme Israelia ja juutalaisia. Kun siunaamme Israelia ja juutalaisia, samalla siunaus, ilo ja riemu tulevat runsaina osaksemme. Abrahamin siunaus antoi jo esimakua siitä, mitä Jumala oli suunnitellut alusta asti. Ilosanoma Jumalan rakkaudesta ihmistä kohtaan kuuluu kaikille kansoille. Kristillinen lähetystyö toteuttaa siis osaltaan Abrahamin siunausta. Kun levitämme ilosanomaa syntien anteeksiannosta Jeesuksessa ja istutamme uusia seurakuntia ympäri maailman, Jumalan siunaus leviää kaikkiin kansakuntiin, heimoihin ja kieliryhmiin. On tärkeää, että rukoilemme lähetystyön puolesta ja että tuemme sitä taloudellisesti. Saimme Jumalan sanan Raamatun Israelin kansalta, juutalaisilta. Raamattu kirjoitettiin alun perin hebreaksi, arameaksi ja kreikaksi. Kaikki eivät tietenkään ymmärrä näitä alkukieliä, joten Raamattua tulee kääntää kaikkien kansojen ja heimojen omille kielille. Kun Jumalan sana tulee luettavaksi ja kuultavaksi omalla äidinkielellä, sen ymmärtää parhaiten. Lisäksi, kun luodaan uudelle kielelle Raamatun käännös, samalla luodaan pohja myös kirjakielelle useimmissa tilanteissa ja edistetään ihmisten lukutaitoa. Ja se edistää ihmisten hyvinvointia, he voivat opiskella, kouluttautua, hankkia elantoa ja se edistää, että syrjintää ei tapahdu. Rukoillaan siis Raamatun käännöstyön puolesta ja osallistutaan siihen myös lahjoituksin sekä asiasta tietoisuutta levittämällä. Jumalan sana tuo toivon kaikille kansoille tänäänkin. Yhteys on Jumalalle todella tärkeää ja keskeistä. Jo Abrahamin kutsu ja siunaus osoittavat, että Jumala haluaa olla yhteydessä kanssamme. Jumala halusi antaa Abrahamille perheen ja luoda uuden kansan. Jumala halusi tuoda siunauksen Abrahamin ja Israelin kautta koko maailmalle. Vaikka Jumala Baabelin aikana sekoittikin ihmisten kielet ja erotti heidät hajaantumaan eri puolelle maailmaa, ei Jumalan tahto koskaan ole ollut, että ihmiset eivät olisi yhteydessä toisiinsa.
Kansakunnat vain eivät olisi syntyneet eikä maapalloa olisi täytetty Jumalan käskyn mukaan, jos Jumala ei olisi Baabelin tornin aikana edistänyt ja nopeuttanut asiaa. Jumala haluaa siis luoda yhteyttä ihmisten välille ja kansojen välille. Jumala haluaa, että kaikki kansat voivat yhdessä palvella Jumalaa, rakastaen ja kunnioittaen toisiaan. Jumala kutsuu meitäkin olemaan todellisten sydänten yhteyksien rakentajia, kaikkien kansojen, heimojen ja kielten välille. Jumalan rakkaus yhdistää. Jatka tämän 13-osaisen alussa video-opetussarjan katsomista ja kuuntelua. Seuraavassa jaksossa käsittelemme aihetta alusta loppuun.